Pauli Hartman joutui Puolan Gennadi Stratusenkon käsittelyssä selvästi alakynteen. Hartmania huomattavasti kokeneempi puolalainen hallitsi ottelua alusta alkaen ja voitti pisteen 12-3. Ainoan suomalaisvoiton otti Sami Sipilä Puolan Arkadiusz Malekista 67 kilon sarjassa. Kooste turnauksen finaaleista nähdään sunnuntaina TV1 kello 16.05. Sarjassa 71 kiloa Jani Rauhala iski latvialaisen vastustajansa keskeytyskuntoon jo toisessa erässä. Näin Rauhala meni huomisiin finaaleihin. Sarjassa 67 kiloa Sami Sipilä otti historiallisen voiton Kuuban Diogenes Martinezista pisteen 9-3. Suomalainen nyrkkeilijä on voittanut kuubalaisen edellisen kerran vuonna 1979. GP-nyrkkeilyn finaalit huomenna TV1 kello 16.05. Vaan siinä tuli tappio. Niin tuli. Ja me olemme finaalissa sarjassa, missä painoraja on 67 kiloa ja punaisessa kulmassa eli punaisessa paidassa otteleva Suomen Sami Sipilä kohtaa Unkarin Josef Nodjin. Ja yksi erä on menty ja toisen alkuun tahti menee samana, eli Nodjilla tässä mennessä 2 osumaa, joten hän tätä kamppailua hieman tällä hetkellä hallitsee. On kyllä kieltämättä ollut aktiivisempi tässä, mutta ollaan kuitenkin ottelun alkuvaiheessa, joten tässä ehtii paljon tapahtua. Ja mehän muistamme tietysti Sami Sipilän tässä turnauksessa kävi finaalissa miten tahansa, koska ensinnä hän voitti Puolan Arkadiusz Malekin tasapisteen ja sitten välierässä tuli tosi paukku, kun aikanaan nuorten maailmanmestaruuden voittanut Kuuban Diogenes Martinez hävisi Sipilälle. Eli Sipilä otti kyllä uransa makeimman voiton siinä 9-3 pistein. Se oli nimittäin ensimmäinen suomalaisnyrkkeilijän kuubalaisvastustajasta saavuttama voitto lähes 20 vuoteen. Ja se on varmaan Samille kyllä erinomaisen hyvä tähänkin finaaliin, vaikka nyt todennäköisesti hän ehkä maksaa veroa siitä, koska alku on ollut hieman tahmea. Kyllä ihan selvästi näyttää siltä, että hän ei ole pystynyt palautumaan edellisestä ottelusta täysin. Ja toisaalta niin saattaa myöskin olla, että ei ole pystynyt niin kuin henkisesti nollaamaan riittävästi sitä edellistä ottelua. Naatsi on erittäin aktiivinen nyrkkeilijä ja hyvä kuntoinen nyrkkeilijä. Ja näyttää siltä, että Sami ei tahdo löytää oikein lääkkeitä nyt Naatsin pysäyttämiseen. Niin vastassa ei ole mikään kuka tahansa tusinanyrkkeilijä. Nodji on tässä turnauksessa käynyt aika tiukkoja kamppailuja. Ensin Italian Raffaele Lai hävisi vain pisteellä 5-4. Ja sama oli tahti välierässä Venäjän Juri Obukhov hävisi 9-8, joten Nodji on joutunut tosiaan taistelemaan tästä finaalipaikasta, mutta se voi olla juuri se porrastus, joka tietää terävintä virettä sitten itse loppuotteluun. Ainakin alku näyttää siltä, että heimoveljemme tätä hallitsee tätä kamppailua. Kyllä 3-0 on tilanne ja se tarkoittaa sitä, että nyt Sami Sipilän pitäisi pystyä murtamaan Naatsin puolustus ja lyömään voimakkaita vastaiskuja. Nyt mielestäni Sami on antanut niinku liikaa Naatsille tilaa viedä tätä ottelua. Eli tässä pätee se vanha totuus, kun puhuit tästä, että ei ole pystynyt ihan nollaamaan tilannetta Martinez-voiton jälkeen. Eli riippumatta siitä, voitatko tai häviätkö kuubalaiselle, niin seuraavana päivänä voi olla hieman ankeampi olo, koska voittokin, ellei se nyt välttämättä henkisesti vaikuta siihen keskittymiseen, niin voittaessaankin niin kuubalaista vastaan mehut kerta kaikkiaan valuvat sen verran tyhjiin, että latautuminen uudestaan voi olla hieman hankalampaa. Kyllä, ja saattaa olla, että se ottelu oli niin kuin yksi hänen uransa ja elämänsä parhaita otteluja ja ladataan uudestaan itse asiassa samanlaiseen vireeseen, niin saattaa olla näin lyhyellä aikataululla niin liian kova tehtävä. Joka tapauksessa eri on jäljellä lähes 3 kappaletta ja siinä aikana ehtii tietysti paljon tapahtua. Kolmas lähti käyntiin ja 4-0 on unkarilaisen johto tällä hetkellä. Ennen tätä ottelua käytiin pari muuta kamppailua sarjassa 51 kiloa. Ruotsin Rickard Lundby kukisti Ukrainan Andrei Lishnikin 6-4 tosi tiukassa ja hyvässä ottelussa. Samalla tulee tässä myöskin Sami Sipilälle ensimmäinen osuma ja olkoon se nyt sitten merkki etenkin hänelle siitä, että tämä taistelu voidaan vielä kääntää voitoksi, koska tätä erääkin on vielä jäljellä toista minuuttia ja sitten vielä 4. ja 5. erä.
Ja sitten sarjassa 63,5 kiloa Norjan Soliman Elamari kukisti Venäjän Aleksander Chernyshovin puhtaasti 6-0. Ainoa hämmästyttävä siinä ottelussa oli se, että Chernyshovilta tosiaan ei saatu yhtään osumaa, koska kyllä niitä varmaan ottelun aikana tuli, mutta kieltämättä Elamari oli selvästi parempi ja sekin oli erittäin hyvätasoinen finaali, kuten kaikki, koska nyt tähänkin tulee eloa. Selvästi Sipilä on saamassa uuden vireen päälle, mutta pian pitäisi nyt saada merkittyä myöskin näitä osumia. Kyllä mielestäni äsken aivan puhdas oikea osu Sipilältä, mutta se ei vaan kirjaantunut ylös ja siitä voidaan olla varmaa, että helpolla Natsi ei tule tätä ottelun voittamaan, koska Sami tunnetaan erinomaisena taistelijana ja voitohaluisena nyrkkeilijänä. Ja ihan selvä tempon lisäys tässä on ollut erässä ja nyt niitä osumia sitten on saatu merkittyä. Eli tämä kavennus tapahtuu sittenkin. Ne tulevat edelleenkin pienellä viivellä. Eli ei tässä näyssä sittenkään kovin suurta vikaa ole. Kyllä tässä mennään ihan oikeaan suuntaan. Ja Sipilä on saanut pari tosi tärkeää osumaa. Ja jos vielä tasoihin nousee tämän erän aikana, niin ties vaikka tulisi toinen sarjavoitto. Ja into nousee ihan selvästi Urheilutalon lehtereillekin. Ja Noji on hieman hätää kärsimässä tällä hetkellä. Italialainen kehätuomarina hieman rauhoitteli nyrkkeilijöitä. Kehätuomarina tässä ottelussa on siis Italian Albino Fotti. Ja tilanne tämän erän jälkeen on 3-4, joten hyvin siinä Sipilä pystyi kirimään. Oli pahimmoillaan jo 0-4 tappioasemassa, mutta sitten lopussa tämä aktiivisuus palkitti myöskin sillä tavoin, että sitä myötä hän sai osumia. Eihän pelkkä aktiivisuus riitä mihinkään, osumia pitää tulla. Ja tässä me näemme, että perille menee hyviä, teräviä iskuja ja kieltämättä Noji tunti nämä kyllä leukaperissään ja tuntee varmaan vieläkin neljännen erään kohtaa alkaessa. Sekä Noji että Sipilä ovat 22-vuotiaita. Molemmilla on 23. syntymäpäivä edessään. Nojilla se tulee heinäkuussa ja Sipilä täyttää 23 vuotta sitten joulukuussa. Ja molemmilla on reilusti toista sataa ottelua uransa aikana. Sipilällä on sekä SM, GB- Tanner-turnauksesta kakkos- ja kolmossijoja. Ja nyt tietysti sen Martinezin voiton myötä ja hyvän kirivaiheen kautta voisi toivoa hänelle turnausvoittoa tällä kertaa. Noji on vuorostaan ollut nuorten Euroopan mestaruuskilpailujen pronssimitalisti jo vuonna 1993. Tämä neljänten erä on Natsi aloittanut ihan toisella temmolla kuin näihin aikaisemmin. Eli hän pyrkii nyt kovalla vauhdilla murtamaan Sipilän puolustuksen ja väsyttämään Sipilää, mutta nyt kun Sipilä pitää vaan päänsä kylmänä ja tarkasti vetää vastaiskuja, niin uskoisin, että tämä tasoittuu. Mutta tarkkana pitää olla. Niin tässäkin tietysti pätee sama, mikä kaikissa muissakin urheilumuodoissa, ei kai nyrkkeily siinä suhteessa poikkea, että tällainen hyvä vaihe saattaa tuoda liikaa innostusta ja silloin voi tietysti oma homma mennä sikäli pienen, että vastustaja pääsee rokottamaan siitä, jos lähtee liikaa rynnimään. Kyllä, että se tarkoittaa sitä, että siitä huolimatta vaikka innostusta on, niin on pidettävä pää kylmänä. Eli harkinta on oltava mukana koko ajan. Koska tämä on siitä arvoton taas poiketen monesta muusta, että jos tulee tarpeeksi paha aukko suojuksiin, niin se on kertalaakista ohi tämä homma ja toista tilaisuutta ei tule. Nojilla on nyt nenä auennut ja vielä pistettäkään ei ole tullut tässä neljännessä erässä ja pojat on lyönyt koko ajan, että ilmeisesti siinä on kuitenkin kädet sen verran ollut edessä, että tuomarit ei ole havainnut osumia. Nyt tuli selvä osuma. Aivan taatusti ja niin se tulee rekisteröityy myöskin kyllä. Eli nyt ollaan tasatilanteessa ja edelleen aloite on kyllä minusta Sipilällä ollut koko tämän erän ja edellisestä erästä jo loppuosan ja on menossa hyvä vaihe, mutta kieltämättä kyllä Nojillakin vielä näitä paukkuja riittää, koska totta kai hän itse tajuaa tilanteen, mihin päin tämä ottelu on menossa ja sen myötä myöskin pyrkii viimeistään sitten viidensä erässä lisäämään vauhtia edelleenkin. 20 sekuntia on tätäkin erää vielä jäljellä. Ja nyt vuorostaan Sipilä sai taas minusta osuman sinne. Oikean. Kyllä. Mutta ei kirjaantunut sinne. Ei ole kirjaantunut sinne, mutta katsotaan tulisiko pienellä viiveellä. Olisi nimittäin parempi lähteä siihen viimeiseen johtoasemassa. Se antaisi vielä paremman ruudin siihen viimeiseen ja ratkaisevan erään, mutta nyt jäädään kyllä näköjään tilanteeseen 4 minuutin tauko ja sitten viimeistään se ratkeaa sen jälkeen.
Mitään suuria teknisiä hienouksia tämä erä ei tarjonnut, mutta toivottavasti nyt Sipilällä pysyy tekniikka kasassa. Hän pystyy tämän ottelun kääntämään edukseen. Kyllä se oli selvästi Sipilän hallitsema erä, vaikka tässäkin nähdään, että Nodjillakaan ei keinot vielä ole ihan loppu. Mutta vain yksi osuma siinä merkittiin ja se tuli Sipilälle ja näin ollaan siis tasatilanteessa. Jos katsotaan vähän muuten, miten näitä finaalipareja on ratkottu, niin Puola on saanut 5, Venäjä 5 nyrkkeilijää finaaleihin. Sitten Suomella, Kuuballa, Virolla, Norjalla, Ruotsilla, Ukrainalla kullakin 2, Unkarilla ja Kazakstanilla 1 nyrkkeilijä loppuotteluissa. Eli 10 maata on saanut nyrkkeilijänsä finaaleihin. Sarjojahan on 12 ja kaiken kaikkiaan tämän vuoden turnaukseen osallistui 77 nyrkkeilijää, joten kun 17 turnaus on kohta päätöksessä, niin kaiken kaikkiaan GB-turnauksessa on vuosien saatossa käynyt 1143 nyrkkeilijää mittelemässä paremmuutta ja moni on noussut näistä kehistä sitten ihan maailman maineeseen asti. Ja nyt tähän sarjaan haetaan ratkaisua Sami Sipilä vastaan Josef Dodge. Sarjana siis 67 kiloa ja sen loppuottelu tuimatahtinen, tiukka taistelu, joka alussa oli hieman laimean tuntunut, mutta edetessään on tullut tähänkin juuri sitä säpinää, mitä yleisö toivoo. Ja nyt Dodgelle merkitään 5 osuma. Sai oikean suoran osumaan Sami ja nyt on pakko Samin päästä kuittaamaan toi osuma, koska kun aika pitemmälle menee, niin se vaikeimmaksi tulee ne osumat ottaa täältä loppuerän puolella, koska alkaa selvästi väsymyskin jo painamaan. Ja se tulee se tasoitus ja se tulee ihan oikeaan aikaan, koska nyt jää vielä reilusti toista minuuttia sitten siihen ratkaisevaan tai ratkaiseviin osumiin, mieluummin niin päin, ettei se ihan kovin tarkaksi mene. Yksi voimakas vastaisku nyt. Ilmeisesti liukastumista oli kysymys, kyllä ei siinä osumasta tämä horjahtaminen tullut, vaan liukastuminen ja tietysti väsymys painaa jo sen verran jaloissa, että kun liukastuminen tulee, niin tasapaino siinä helposti järkkyykin. Ja kyllä edelleenkin minusta ja uskoisin olevani sittenkin siinä suhteessa puolueeton, että Sipilä tätä ottelua vie, mutta kun hän ei pääse nyt saamaan näitä osumia, Nodji nimittäin pitkillä käsivarsillaan sen verran hyvin pystyy väsyneenäkin suojautumaan, että sitä läpi ei kovin helpolla osumia saa. Joten tässäkin voidaan joutua siihen tilanteeseen, niin kuin jo 2 kamppailussa tähän asti finaalipäivänä, että niitä yksittäisiä osumia lähdetään sitten tasatilanteessa hakemaan. Ja silloin en kyllä uskalla edes etukäteen miettiä, kumpi on vahvemmilla. Ja eihän mun tarvitsekaan, sehän sitten nähdään. Vaikka se lopullisesti ratkaisee, mutta näyttää siltä, että Naatsi on kuitenkin enemmän liikutellut noita käsiä kuin Sami, että se saattaa yksittäiset osumat mennä hänen puolelleen, mutta toivottavasti Sami pystyy tässä ottamaan kunnon vastaiskun ja pisteen parin johdon vielä viimeisellä. Nyt siinä osuu ja katsotaan, tulisiko siitä merkintä. Tulee, mutta se menee Nodjille. Meidän kannalta väärällä miehellä. Se menee Nodjille ja silloin tilanne on kyllä paha ja enää pari sekuntia jäljellä ja se tietää sitä, että tämä tilanne ei enää tästä muutu, vaan se viimeinen ja se ratkaiseva osuma tuli sittenkin Josef Nodjille. Ja näin hän kuittaa tässä ottelussa voiton, eikä sitä voi vääryydeksi sanoa, koska hän johti kamppailua oikeastaan koko ajan. Sipilä pääsi tasoihin, mutta loppujen lopuksi Nodji kuitenkin kuittaa tässä sarjavoiton. Tiukalla oli, mutta sarjavoitto menee Unkariin pistein 6-5. Ottelu voittaa pistein 6-5. Points 6-5. Sinisen kulman Josef